two, one, zero, and liftoff. Nice to be in orbit. Journalismilla on käytössään nopeita ja tehokkaita työkaluja, joiden avulla nähdään, miten lukijat liikkuvat, mitä otsikoita he klikkaavat, minkälainen journalismin paketointi vaikuttaisi pitävän yleisön aineiston äärellä. Aikaisemminhan näitä lukuja kerättiin niitä, että niitä oli saatavilla kuukausittain. Nyt yleisödataa tulee parhaimmillaan jopa minuuteissa. Ja toimitusten uutisdeskeissä päälliköt johtaa työtä sitten tämän datan avulla. Sen tekstin otsikoiden vetovoimaa testataan ja muutetaan koko ajan. Ja nyt 10 pisteen kysymys kuuluu, että miten tämä kaikki vaikuttaa journalismin sisältöihin ja ihmisten mediasuhteeseen. Onko tämä sisällön virittäminen datan avulla normaalia tuotekehitystä vai vedetäänkö kuluttajaa nenästä? Tervetuloa Ratkaisijat-sarjaan journalistiikan apulaisprofessori Laura Ahva. Kiitos. Sä olet kollegoittasi Liisa Ovaskan ja Pauliina Penttilän kanssa julkaissut hiljattain artikkelin, jonka nimi on Iltalehden toimituksen ja yleisön pelillistynyt suhde analytiikan aikakaudella. Kerro lyhyesti, mistä tässä tutkimuksessa oli kysymys. Siinä oli kysymys siitä, että Pauliina meni Iltalehden toimitukseen kärpäsenä katossa havainnoimaan, mitä Iltalehden toimituksessa tehdään, ja Liisa tutki Iltalehden yleisöjä. Laadullinen tutkimus. Ja yritettiin selvittää, että missä suhteessa Iltalehden toimitus ja yleisö ovat tässä, kuten kuvasit, tässä datan ohjaamassa maailmassa. Ja se meidän pointti on, että se suhde on ikään kuin peliä, se on pelillinen, koska siirtoja tehdään niin nopeasti ja reagoidaan toinen toisiinsa. Ja tämä on sen artikkelin pihvi. Niin siis me puhutaan nyt siis niin sanotuista klikkiotsikoista, ja kun median kanssa puhuu, niin siellä aika herkästi kiistetään ja sanotaan, että ei sellaisia oikeastaan ole, mutta että teidän tutkimuksessa kuitenkin kiistattomasti osoitetaan, että tätä yleisösuhdetta näiden klikkausten avulla sitä tutkitaan koko ajan järjestelmällisesti ja suunnitelmallisesti. Niin vähän tällainen tylppä ja kärjistävä kysymys, mutta että onko data siirtynyt jo journalismissa kuskin paikalle, vai onko se enää nöyrä apuri? No mä tietysti tutkijana aloitan vastaamalla, että tietysti konteksti, missä me tutkimme, niin oli ehkä sillä tavalla erityisen kärjekäs. Siis iltapäivälehdet on Suomessa suosittuja ja semmoisia vähän niin kuin yleisödatan ja analytiikan hyödyntäjien niin kuin kärjessä. Ja nämä on mainosrahoitteisia, eli siellä nimenomaan tämä kävijämäärät, eli ihan perusklikkaukset ja sivulla pysyminen, se todellakin ohjaa sitä toimintaa ja sitä päivää suunnitellaan sen mukaan. Ja sitten mä voisin vastata sun kysymykseen niin, että kyllä, että en mä nyt tiedä ihan, että onko se data nyt siellä jo kuskina, mutta ainakin hyvin, hyvin vaikutusvaltaisena kartturina, jolta kysytään, jonka puoleen niin kuin siis hyvin tiheään tahtiin kysytään apuja. Eli isossa roolissa on, että mainosrahoitteisella puolella ihan nämä kävijät ja sitten taas enemmän niin kuin tilauspuolella operoivat uutismediat, niin sitten taas ne on ne uudet tilaukset. Se on se mittari, mitä sitten katsotaan. Joo, katsotaan kohta vähän lähemmin, että miten tämä systeemi toimii, mutta niin kuin sä sanoit, te tutkitte tätä asiaa peliasetelmasta. Toisin sanoen käynnissä on peli, jossa media jakaa syöttöjä ja sitten yleisö vastaa omilla pikkukierrepalloillaan ja toisin sanoen molemmat vähän niin kuin taktikoi uutisten valinnassa. Mikä on sun arvio yleisesti ottaen tavallisen kuluttajan medialukutaidosta? Kuinka hyvin nämä median syötit tunnistetaan? No meidän tutkimuksen mukaan tosiaan Liisa Ovaska on tässä tämä yleisötutkimuksen asiantuntija, tekee väikkäriä muutenkin koko tästä
yleisön niin kuin näkökulmasta, niin hänen niin kuin tutkimustensa mukaan sanotaan näin, että niin kuin ilmipinnalla ja sisällöissä lukutaito on hyvä. Siis ihmiset kyllä ovat niin kuin ikään kuin osaavat lukea Suomi-klikkiotsikko Suomi-sanakirjaa ja niin kuin ovat tunnistaa, miten niitä sisällöllisesti niitä koukkuja tehdään. Mutta sitten kun mennään vähän enemmän sinne pellin alle, ikään kuin, että miten se analytiikka myös vähän niin kuin rakenteistaa sitä koko ajan, rytmittää sitä, niin kun mennään sen sisällön alapuolelle ikään kuin, niin sehän ei tietenkään, eihän niistä olla oikeastaan edes tietoisia. Että ihmisille tuli aika yllätyksenä tässä meidän tutkimuksessa esimerkiksi otsikkotestaus, eli että toimitus syöttää muutaman vaihtoehdon, että kaikille jutuille tehdään tyypillisesti 3-4 otsikkovaihtoehtoa, ja sitten se, joka eniten tuottaa klikkauksia, niin voittaa ikään kuin, ja se jää. Niin. Jolloin ikään kuin lukijathan on siinä tapauksessa myös vähän tällaisia niin kuin testaajia. Niin tällaista roolia ei oikeastaan tiedetty, ja siitä oltiin vähän yllättyneitä. Ja tässä puolessa niin kuin sitä lukutaitoa ei vielä ole. Eikä ehkä voi ollakaan, koska ei niistä myöskään hirveän avoimesti välttämättä kerrota. Niin, ja sitten monta kertaa vaikka nämä syötit tunnistetaan, lukija tunnistaa, että tässä on nyt varmaan mato koukussa, niin silti niihin tartutaan. Niin, ja kyllä. yksi teidän haastattelemista kuluttajista sanoi mun mielestä hauskasti, hän sanoi näin, että monesti sitä osaa jo vähän arvata, mikä houkutusotsikon takana on, ja ehtii vähän valmistautua siihen pikakrapulaan, mikä tulee, kun lopulta näkee ne kohukuvat. Niin mitä yleisö ajattelee noin laajemmin sitä otsikoiden virittämisestä ja tämän tyyppisestä toiminnasta? Mitä sä arvelet, että jos he olisivat siitä tietoisia, niin kokisiko se he sen jotenkin niin kuin epäreiluna pelinä? No kyllä ne hieman kokee sen niin kuin tavallaan sen vähän epäreiluna ehkä niinkin, että kuinka paljon lopulta heidän niin kuin sitä syöttämäänsä dataa sit käytetään virittämään sitä kodeistoa. Et siinä voi tulla niin kuin semmoinen pieni niin kuin, että ei ihan kaikkea olekaan kerrottu. Mutta se, niin kuin mistä aloitit, että niihin syöttöihin myöskin tartutaan, niin totta kai myöskin. Siis tutkittiin Iltalehteen, niin ihmiset lukee sitä, jotta ne saa niin kuin puheenaiheita ja ajanvietettä. Että niihin tietyn tyyppisiin otsikoihin ollaan ihan mielellään lähdetään siihen peliin mukaan. Että se on ihan ok, tiedetään se peli. Mutta se, mitä mä näen tässä ehkä jonkinlaisena niin kuin riskinä on se, että, ja mikä tuli myös tutkimuksessa esiin, että rupeaa olemaan yhä vaikeampaa niin kuin erottaa oikeat uutiset, siis lukijat käytti tällaisia, oikeat uutiset ja hömppäjutut, koska ne paketoidaan aivan samalla tavalla. Et sitten pitää niin kuin arvioida siihen, että kumpaa tämä nyt on ja tartunko mä tähän syöttiin ja onko tämä mulle oikeasti niin kiinnostava aihe. Että tässä tämä vähän ehkä mössööntyy. Pitäisi olla tuoteselosta jutusta. Ehkä joo, kyllä. On 98% uutisaineistoa. Kyllä. Hyvä, katsotaan pieni videotunnelmapala siitä, että mitä sä sun arkipäivän työssä teet. Mä oon Laura Ahva, mä oon apulaisprofessori tällä hetkellä. Mä oon journalistiikan opintosuunnassa ja tällä hetkellä teen myös akatemiatutkijan tehtäviä, eli pääasiassa siis tutkin journalismia. Tässä mun omassa akatemiahankkeessa on niin kuin kolme eri teemaa, että sit sen myötä olen tutkinut tällaista niin kuin, innovaatiorahoitusta, ulkoista innovaatiorahoitusta journalismissa ja sitten myös tapahtumajärjestämisen kasvanutta roolia journalismissa ja sitten kolmantena tämä yleisödata, niin kuin dataistumisen rooli journalismissa. Nämä on ehkä semmoiset tämän hankkeen kautta isoimmat teemat. Tässä hankkeessa mulla on niin semmoinen idea, että journalismia, jos yrittää ymmärtää nykyään, että mitä siinä tapahtuu, niin ei pysty ymmärtämään ihan kaikkea tutkimalla vaan niin toimituksia, mitä toimituksessa tapahtuu tai mitä toimittajat tekee. Niin sitten mä oon yrittänyt tutkia myös, niin kuin, mitä tekee tapahtumajärjestäjät tai mitä tekee juurikin tämmöiset innovaatiorahoittajat, journalismin ulkopuoliset, ja sitten myöskin mitä tämmöiset dataosaajat, jotka siis luo niitä työkaluja, vaikkapa yleisöanalytiikkaohjelmia, joita sitten toimitukset hyödyntää. Niin yrittänyt katsella vähän sinne reunamaille, niihin suuntiin, mitkä sitten myös määrittää sit journalismin tekemistä. No siis se tosiaan tarkoittaa niin kuin siis sitä se dataistuminen journalismin yhteydessä, että niin kuin yleisöinä ja journalismin käyttäjinä meistä saadaan paljon enemmän tietoa jokaisesta klikkauksesta ja lukuajasta ja
tämän tyyppisestä, niin kerätään ihan hurjan paljon enemmän dataa tässä digitaalisessa ympäristössä kuin ennen. Eihän aikaisemmin voinut oikeastaan siitä lehden lukemisesta tai television katselusta saada niin tarkkaa dataa. Niin koska sitä dataa on paljon enemmän ja sitä saadaan tietoa, niin sit se vaikuttaa journalismiin hyvinkin paljon. Ja ehkä nyt joitain voisi sanoa, miten se vaikuttaa, niin semmoisena niin kuin nopeutuneena reagoimisena esimerkiksi. Että jos huomataan yleisödatan perusteella, että joku juttu ei niin sanotusti vedäkään, niin sitten siihen toimituksissa reagoidaan tosi nopeasti ja vaihdetaan otsikkoa esimerkiksi. Mitä ei aikaisemmin voinut tehdä. Että semmoista nopeata reagointia siihen, että mitä tehdään. Ja sitten se on semmoista tosi paljon enemmän ennakoimista, että analysoidaan sitä kertynyttä tietoa yleisöstä ja ennakoidaan sen mukaan, että mitä oletetaan, että mitä ihmiset haluaisivat lukea tai mitä he haluaisivat seurata ja katsoa. Esimerkiksi tämän tyyppisiä, kyllä, mutta sitten myös se, niin kuin hiukan ehkä sitä yleisösuhdetta myös niin kuin, välineellistää tietyllä tapaa, että ihmiset ovat klikkauksia helposti. Että se on semmoinen ehkä semmoinen kriittinen näkökulma myös. Oikeastaan niin kuin journalismia ei ole olemassa, ellei sillä ole yleisöä, ellei sillä ole lukijoita. Sitä tehdään aina jollekin yleisölle. Ja sitten siinä tietysti rakentuu jonkinlainen suhde journalismin ja yleisön välillä. Aikaisemmin se oli ehkä tämmöinen informoiva, tämmöinen ehkä jopa vähän niin kuin ylhäältä alaspäin katsova, että me täällä me journalistit kerromme, miten maailma makaa ja yleisö ottaa vastaan. Sittenhän se muuttui vastavuoroisemmaksi niin kuin verkkoteknologian vuoksi. Ja nyt se on ehkä sitten, sanotaan, että se on tälle dataistunut tai se on algoritminen, se on hirveästi niin kuin tämmöinen teknologian ohjaama nykyään se yleisösuhde. Että se on semmoinen tapa, millä tavalla yleisö suhtautuu journalismiin ja journalismi yleisöön. Te kuvaatte tästä teidän raportissa, miten Iltalehden toimitukselle oli asetettu ihan tarkkoja tavoitteita kävijämäärän suhteen. Te kirjoitatte näin. Ne loivat pohjan juttujen määrän ja julkaisurytmin suunnittelulle. Tavoitteet konkretisoituivat niin sanotussa tavoitekäyrässä. Se oli päivittäin vaihtuva diagrammi, joka oli muodostettu analytiikan pohjalta yleisön aiemman käytöksen perusteella. Käyrä osoitti, kuinka paljon sivustolla pitäisi kunakin hetkenä olla kävijöitä. Tarkoittaako tämä nyt siis sitä, että kävijät, lukijat, ihmiset on medialle ikään kuin tällainen teollisuuden tuotantokiintiö, joka on päivittäin täytettävä tavalla tai toisella? No, tavallaan joo, että koska siitä aikaisemmasta niin kuin menestyksestä ja siitä kävijämäärästä, että yleensä lauantaisin kello 9-11 täällä on näin paljon ihmisiä ja tähän samaan pitäisi meidän tänäänkin, tai mielellään vähän ylikin pitäisi päästä. Niin siinä mielessä joo, ja se on aika semmoinen voimakas myöskin niin kuin viesti, kun siellä on käyrät seinällä ja sitä seurataan niin kuin koko ajan, että miten tällä hetkellä mennään. Niin siinä mielessä jonkinlainen, niin kuin, että se käyttöhetki on ikään kuin sen, että miten ihmiset siinä tietyssä hetkessä käyttävät, kuinka kauan he siellä viihtyvät sivustolla, niin sitä pyritään koko ajan niin kuin parantamaan. Ja Iltalehden osalta erityisesti, siis koska se on suosittu, niin oikeastaan se rupeaa olemaan kohta tapissa, että kuinka paljon sinne voi saada kävijöitä, niin etenkin niin kuin nyt sitä yritetään siellä täyttää, että kuinka kauan ihmiset viihtyvät sillä sivustolla. Ei haluta päästä heitä pois. Okei. Tehän esittelette tässä toimituksen slangia ja ilmauksia, joita siellä käytetään, ja siellä oli yksi, joka mua erityisesti huvitti, se on nimeltään aamurynnäkkö. Mitä aamurynnäkkö tarkoittaa ja miten se toimii? Nämä tuli tosiaan esille siinä Pauliina Penttilän etnografisessa osuudessa, kun hän siellä niin kuin sai luvan seurata Iltalehden työtä, niin aamurynnäkkö tarkoitti siis sitä, se tarkoittaa sitä niin kuin rytmiä, että tiedetään, että aamulla siellä on ihmiset vaikka äpeillään bussissa, ovat siellä vastaanottavaisessa tilassa, niin sitten sitä toimituksen rytmiä ja sitä tekemistä suunnitellaan niin, että siihen laitetaan myös toimituksessa niitä paukkuja, että nyt me rynnäköidään juttujemme kanssa sinne, ja niitä suunniteltiin jo edellisenä iltana ehkä, että sitten huomisessa aamurynnäkössä sitä. Oli myös muita kuin aamurynnäkköjä, mutta semmoisia spurtteja, ja se perustuu siihen, kun tiedetään, että nyt se väki on siellä saitilla, että siihen tarvitaan myös se yleisön siellä oleminen, jotta sitten voi rynnäköidä. Joo, se oli musta hauskan kuvaava ja jotenkin niin kuin, toiminnallinen termi, tämä rynnäkkö. Joo, kuin voisi sanoa jopa, että sotaisa, mutta... No,
tosiaan tätä materiaalia testataan, sitä analysoidaan, tätä dataa kerätään ja Iltalehden tapauksessa niin kun otsikoita testataan, niin testiin laitettiin tavallisesti 2-5 vaihtoehtoa ja sitten niin kuin kuvasit, niin se, joka sai eniten klikkauksia, jäi jäljelle. Miten tämä sun mielestä suhtautuu tähän perinteiseen käsitykseen uutisarvostuksista, siis sen, että uutisen otsikon ja sen ulospanon koon määrittää se sisältö, eikä esimerkiksi klikkausten maksimointi. Onko journalistiselle vaistolle enää mitään sijaa tämmöisessä? No kyllähän se hyvin hienoviritteiseksi on mennyt että sen perusteella, että sille taas viittaa Pauliinan tutkimukseen, jossa hän niin jotenkin, että sille vaistolle ei oikeastaan hirveästi tilaa tällaisessa hyvin viritetyssä ympäristössä, niin kuin alkuvaiheessa ei ole juurikaan tilaa. Että mietitään hirveästi, että no mitkä juttut veti, mistä aiheesta saataisiin kirjoittaa, tämä on tämmöistä slangia kanssa, että että se analytiikka vaikka vaikuttaa siihen juttuvalintaan. Ja sitten loppupäässä niin kuin se analytiikka vaikuttaa siihen, miten se paketoidaan, milloin se paketoidaan, tai milloin se tarjotaan, miten se otsikoidaan. Siihen väliin ehkä jää semmoisena karkkina, niin kuin käärepaperikarkkina. Pauliina kuvasi, että siihen väliin saattaa kuitenkin jäädä sen verran niin kuin sitä tilaa journalistista vaistoa tai autonomista toimijuutta, että se vielä koetaan jonkinlaisesti niin kuin siellä toimituksessa, että okei, me voidaan vielä elää tämän kanssa ja olla toimittajia. Tässä välissä me saadaan tehdä itse sitä työtä. Miten sä arvelet, että tämä vaikuttaa sinänsä itse aiheiden valintaan? Koska mä ajattelen esimerkiksi taloutta, talouspolitiikkaa, jossa prosessit on tosi pitkiä, ne on tosi monimutkaisia ja siitä on vaikea sanoa mitään siis hyvin jyrkän täsmällistä. Kun sitten taas politiikassa ihmiset ovat keskenään, siinä on lausuntoa vasta, siinä saadaan nopeasti vetäviä niin kuin otsikoita. Käykö tässä niin, että esimerkiksi talousaiheet jää pikkuhiljaa hitaasti taustalle, koska niistä on vaikea, veropolitiikasta on vaikea tempaista sellaista otsikkoa? Hitaista prosesseista varmaan, jos ei tule sellaisia piikkejä, selkeitä jotain, niin kuin, mistä pystyy niin kuin tempaisemaan sen uuden. Eihän tämä ei ole ehkä mikään niin kuin uusi ongelma. Ehkä semmoisten hitaiden prosessien seuraaminen on aikaisemminkin ollut hieman haastavaa ehkä journalismissa välillä, mutta kyllä tämä niin kuin korostaa sitä tendenssiä mun mielestä. Tämmöinen analytiikka, sehän on, jos haluaisi ajatella vähän niin kuin synkästi, niin sehän on loistava keino valvoa toimittajan tai jopa yksittäisen toimittajan työtä hyvin niin kuin täsmällisesti. Löysittekö te mitään oireita siitä, että näin myös tapahtuisi? No näissä mun muissa tutkimuksissa, jossa on tutkittu myös yhdessä noiden jyväskyläläisten kanssa, ja siinä on muitakin kuin Iltalehti tässä tapauksessa, tutkittu sitä, että mitä se oikeastaan se data ohjaa. Ja siellä niin kuin huomattiin, että se ei niinkään, se toki ohjaa niin kuin yksilöiden työtä, ja se ohjaa niin kuin työprosesseja, sitten se ohjaa sitä, miten se tuote viritetään, se sisältö ja miten se teknisesti tarjoillaan, ja sitten se ohjaa, tai sillä halutaan ohjata myös yleisön toimintaa. Et periaatteessa sillä voisi ohjata niin kuin kontrolloida toimittajia, mutta se meidän niin kuin havaintojen mukaan se on semmoista pehmeää valtaa. Että tämmöinen nudging ja vähän tuupataan johonkin ja kannustetaan ja motivoida leikkimielisiä kilpailuja ja tämän tyyppistä. Ei olla ihan vielä isovelimaailmassa. Ei olla vielä siinä. Enkä mä tiedä, mennäänkö sinnekään. Ehkä se alkuvaiheessa oli ja joku alkuvaiheen amerikkalaiset tutkimukset oli aika suoraviivaisia, että miten toimittajat koki, että heitä nyt niin kuin kontrolloidaan. Mutta ehkä sinne ei mennä, mutta se on semmoista laajalle levittyvää pehmeää valtaa. Nythän me tiedetään, mikä ihmisen tuo sinne saitille, me tiedetään se, miten kauan hän siellä aikaa viettää, mutta sitten on vielä yksi kysymys, joka on aika tärkeä journalismin tapauksessa. Se on se, että miten merkityksellistä tämä aika on ollut, se siellä saitilla vietetty aika. Toisin sanoen, mikä on sen kulutetun mediapalvelun laatu tai merkitys sen ihmisen näkökulmasta. Onko tämän kysymyksen valaisemiseen teillä minkäänlaista ideaa tai ratkaisua? Miten tätä voitaisiin ylipäätänsä mitata? Ei sitä ainakaan vielä voida mitata. Ja tämä on se pointti, että se pitäisi muistaa, että tämä data ei kerro siitä mitään. Se kertoo siitä käyttöhetkestä, mitä on silloinkin niin kuin tehty, mutta se ei kerro, miten sitä on tulkittu, mikä se on se merkitys, mikä siitä. Ja ainoa ratkaisu, mitä mä voin niin kuin tällä hetkellä keksiä tai ehdottaa, niin on se, että niin kuin toimituksessa muistettaisiin perata, että mistä se data oikeastaan kertoo. Et mennään vähän sinne konepellin alle, että mistä tämä on koostettu tämä numero. Ja sehän saattaa helposti niin kuin arjessa ruveta unohtua ja siitä tulee vaan totuus.
Ja sitten toinen on se, että yhdistetään sitten niihin muihin yleisöstä saataviin tietolähteisiin, laadullisiin tutkimukseen, yleisöpaneeleihin, ihan näihin perinteisiin keinoihin. Niinku yleisödata, metriikka on eri kuin yleisö. Kyllä. Se pitäisi muistaa. Numerot on täsmällisiä ja siinä mielessä houkuttelevia. Ne on houkuttelevia. helposti harhaanjohtavia. Tehdään liian hätäisiä johtopäätöksiä satunnaisten havaintojen perusteella. Yksi muuten mielenkiintoinen journalistisen tutkimuksen havainto on se, että noin 1/5 suomalaista, reilu 1/5 välttelee uutisia ainakin joskus. Ja joko siis uutisiin kyllästytään tai sitten ne tuntuu jollain tavalla raskailta tai ahdistavilta. Ja tämähän ei myöskään niin kuin näy siinä analytiikassa, mutta mitä noin yleisesti ottaen sun mielestä tästä pitäisi ajatella? Onko tämä kasvava trendi ja mistä se kertoo? No kyllä mä kokisin, että tämä on sellainen trendi, joka kannattaisi ottaa ihan tosissaan. Että jos on ihmisiä, jotka rupeaa, jotain on siinä niin kuin median maisemassa, se ei ole pelkästään niissä yksittäisissä uutisissa tai yksittäisissä mediassa, jotain siinä maisemassa on, mikä saa ihmiset vetäytyyn jopa uutisista. Että onko se sitten se liiga niin kuin negatiivisuus ja pelkät murheet ja kaikki on niin kuin kurjaa, tai sitten se mieletön volyymi, millä sitä niin kuin, mutta että näihin syihin, siis tutkimusta toki on jo, mutta sitä tarvitaan lisää, ja niin kuin niiden syiden niin kuin purkaminen, tosissaan ottaminen, niin mä koen, ettei niin kuin journalismilla ole mihinkään muuhun varaa kuin ottaa tämä ihan tosissaan. Että siitä pitää niin kuin saada ote, että mitkä ne on ne hetket, jotka saa ihmiset kääntyyn pois. Yhdessä teidän haastattelussa te kysytte Iltalehden päätoimittajalta näin. Miten määrittelet journalismin, mikä se eetos sun mielestä siinä on? Ja tähän päätoimittaja vastaa, mä pyrin olemaan määrittelemättä journalismia. Laura Ahva, hyväksi lopuksi, miten sä itse määrittelet journalismin? Mikä on sen ydinominaisuus tai mikä sen eetos on? No sitä voi tietysti määritellä monelta näkökulmalta, että jos ensin lähdetään sillä tavalla ihan niin kuin olemuksesta, niin ehkä nyt tietysti pitää olla faktapohjaisuutta ja ajankohtaisuutta ja ehkä jonkinlaista säännöllisyyttäkin eettisesti tehtyä, mutta kyllä sen lisäksi pitää olla se joku, mä ajattelen, että tämä on nyt ehkä olemuksellisesti voidaan sitten, okei, tämä on journalismia, mutta sen lisäksi siinä pitäisi olla jotain sellaista niin kuin yhteiskunnallista merkittävyyttä, että me ihmisinä, kansalaisina voitaisiin elää tämän yhteiskunnan jäseninä ja toimia tämän yhteiskunnan jäseninä. Että kyllä mä pitäisin sen jonkinlaisen yhteiskunnallisen merkittävyyden siinä mukana. Mun yksi oma suosikkimääritelmäni on se, että se auttaa ihmisiä asettamaan asioita mittakaavaan, erottamaan isoja ja pieniä asioita. Juuri näin, sitä mitä niin yhteiskunnassa yritetään pähkäillä, mitä me täällä ollaan. Hyvä. Se on hyvä kysymys, jota voimme jäädä kaikki pohtimaan. Suurkiitos vierailusta, Laura Ahva. Kiitos.